No niin, nyt on se taas aika tullut, jolloin ihan saa ja toisella puolella. Nyt on se aika vihdoin viimein tullut, kun käydään hakemassa viides G3, viides LCT:n G3. Let's go! The package has been secured. No niin, sit mennään iku avaamaan ja roll the intro ja kaikki ne muut paskat. Näin, nyt ollaan jännän äärellä. Täällä on tosiaan mun viidennes LCT:n G3-sarjan ase. Tää paketti tuli suoraan Ranskasta, semmonen kuin Eyes of Entrepot. Tasan viikko. Tää itse ase maksoo, oliko 530. Ja sitten postikulut aika lailla saman verran päälle. Noni. Tätä asetta mä oon himoinut siitä lähtien, kun tää julkaistiin. Ja tää ei oo ihan mikä vaan G3-malli. Katsotaan se. Tää on LCT G3 A4 K-versio. Näin. Aha, ei vielä ihan. Haluatteko te muuten, kommentoikaa. Tykätkää tästä videosta, kommentoikaa, jos haluatte, että mä teen tästä aseesta tämmösen esittelyvideon. Very nice. Siinä on muuten tää 1,4 joulua maksimi. Okei, onks tää joku ranska homma, mutta en tiedä. Katsotaan sit mun. Mä en tiedä, onko tää joku ranska homma kuin 1,4 joulua, mutta katsotaan se. Ohohoho. So sex. Tähän tihkuu vaan seksi. Tää on siis vähän lyhyempi tää etupää muihin verrattuna. Sitten tässä on tää uusi muovinen pistogrippi. Ja mun tietääkseni täällä pitäisi olla nyt vihdoin viimein MOSFETti sisäänrakennettuna. Ja LCT:n pikajouseen vaihto. Katsotaan. Jumala, issun, tää on tiukka. En mä saa tätä nyt auki, mutta siellä pitäisi olla pikajouseen vaihto. Se selvii, jos teen tästä pienen tommoseen esittely. Tosiaan mun G3 KA4, mikä mulla on ennen ollut, siinä on vähän pidempi etupää ja tietenkin teräksinen alarunko ja muovinen pistooligrippi. Se on wannabe, tää on siis nyt oikee K-versio, mutta se toinen K, mikä mulla on, niin se on wannabe. Siinä on semmonen juttu, että mä ajattelin, että mä rakennan siitä MC51, eli chop down, eli MP5 etupää, mutta sit tarvitsisin uuden muovisen alapää. That sounded so wrong. Onkohan ne jo korjannut nää lippaatkin? Ah, tässä on tämmönenkin juttu, mitä ei oo mulla noissa muissa. Jep, tätä ei oo noissa muissa rungossa. Ja nyt mä en saa tota tonne noin, kun meni hiplaan. That's what she said. Katsotaas tää. Onko dinsit? Toivottavasti on. Ei oo. Haista paskaa LCT. Laita dinsit nyt ihan oikeesti. Tosi lyhyet. Täällä on näköjään jo saanut osumaan toi suojakin. Vähän sen joutuu kyllä. Ehkä mä voisin yrittää tätä etupiippua tässä näin. Tai tätä piippua jotenkin vähän sen keventää. Voisi vähän ajaa tosta tavaraa pois. Oikein very nice harbais. Laitetaan kasaan tää. Jotenkin kiva toi tila tarpeeksi iso toivottavasti tolle eri akuille, mitä mulla on. Tämä on niin uuden karhaa nyt, että nää pinnit ja kaikki näin oikein halu mennä paikalle.
Tää tuleeks kettää, niin voi. Tässä on. Tässä on vain yksi paikka, miten tää lukittuu. Ulos tai sisään. Very nice. Tykkään tosi paljon. Toivottavasti tekin. Mä en oo varma tosiaan, mutta mä luulen, että tää on Suomen ainoa ja ensimmäinen G3A4K. I think so. Mut jos jollain on, niin hit me up. Ei mitään. Seuraavaksi keksitään sitten, mitäköhän tähtäintä tähän. Mulla on tähtäinkisko valmiina, mutta mä en tiedä oikein mitä tähtäintä vähän laitan. AKG on ehkä vähän liian OP nyt tämmöseen. Holo, maybe. Mut se on tällä kertaa tälle. Toivottavasti nähdään. Tykätkää, laikatkaa ja tilatkaa sekä jakakaa tää video naapurinne koiran kanssa, että hänkin pentuen näkee. Ei tässä mitään, se on seuraavan kertaa. Se on morjesta.